Hei vaan kaikille, mun nimi on siis Panu Mäenpää ja niin kuin tuolta näkyy, niin mä tulen Ellun Kanat-nimisestä strategisesta viestintätoimistosta. Mutta vähän tästä omaa taustaani teille selvitän, että ymmärrätte, että miksi mä olen ehkä täällä. Minut oli esittelytekstissä kuvailtu jotenkin James Bondiksi, mikä tietysti on ilahduttavaa, olisinpa vain yhtä kätevä. En tiedä miksi Heikin mielestä olen James Bond, muuta kuin ehkä sen takia, että olen usein paljon räjähtävissä tilanteissa ja jostain kumman syystä olen niistä selvinnyt vielä toistaiseksi hengissä. Ehkä tästäkin tilanteesta jännittää kyllä todella paljon, voin teille kertoa. Mutta mun työura on siis sellainen, tässä onkin työryhmälle vähän kertonut taustoistani ja mistä mä niinku tulen, on se, että tähänastisessa elämässäni ehkä pisimmän työpietin olen tehnyt nuorisotyöhön liittyen niin kunnalla, seurakunnalla kuin sitten niinku erilaisissa projekteissa ja ehkä pisimmillään nuorikulttuuritoiminnassa, joka on kulttuurisen nuorisotyön minun mielestäni tietysti kruunaamaton jalokivi. Mun koulutustausta on se, että mä oon englannin kielen ja puheviestinnän ja ilmaisutaidon opettaja. Ja niitä töitä aika pitkälti olen tehnyt freelancerina silloin aikoinaan. Ja sitten myöhemmin jotenkin elämässä tulee se tilanne, jolloin kiinnostaa semmoinen palkka, joka tulee kuukausittain, niin siirryin sitten enemmän siihen kuukausipalkkaiseen työhön ja nimenomaan nuorisotyöhön. Sen lisäksi sitten tuossa puolisen vuotta tein Tubecon tapahtumaa, josta myös tänään puhutaan, ja tubettamisesta yleensäkin, ja mihinkä tämä etäinen yhteisöllisyysotsikko liittyy. Ja sitten siirryin tosiaan tänne viestintätoimiston puoleen, ja päivittäin työssäni olen tekemisissä erilaisten yritysten ja yhteisöjen ja julkishallinnollisten toimijoiden kanssa, joiden kanssa sitten mietitään, että millä tavalla me viestitään ja pitäisikö meidän yleensäkin esimerkiksi viestiä, varsinkin kun me puhutaan niistä julkishallinnollisista toimijoista, jotka on tietenkin sitä mieltä, että jokainen suomalainen tietää ihan kaiken kaikista virastoista ja ministeriöistä. Mutta näinhän ei välttämättä ole. Ja tässä esityksessä, mitä nyt tullaan käymään läpi, niin mä puhun teille aika paljon ensiksi siitä, että mitä viestintä on nyt, millaisessa murroksessa se on, ja puhun sitä nimenomaan nykyisen työnantajani kannalta. Tässä on ehkä myös hyvä sanoa, että tällä hetkellä olen sellaisessa työssä, jota siis rakastan yli kaiken, joten tämä voi välillä lipsahtaa semmoiseen helluntaiherätyshenkiseen. Saa nousta seisomaan ja kädet ylös ja huutaa Ellun Kanaa hallelujan tilalla, jos haluaa. En tule sitä teitä estämään, mutta on ollut tosi paljon kivoja töitä työurani aikana, mutta tämä on ensimmäinen semmoinen, missä mä odotan joka sunnuntai, että olisi jo maanantai, että mä pääsen töihin. Ja vaikka se on yksityinen yritys, niin mä koen, että teen tosi paljon sellaista hyvää työtä nimenomaan sen eteen, että sellaiset toimijat, jotka toimii meidän hyvinvoinnin kannalta, niin tulevat myöskin esille paremmin. Mä tuossa käytin esimerkkiä työryhmässä siitä mun mielestä mahtavasta lauseesta, jonka Pirkka-Pekka Peteliuksen äänellä me kuullaan MTV3:n yhdessä mainoksessa, että pitääkö puu ääntä, kun se kaatuu, jos ei kukaan ole kuulemassa. Ja se on semmoinen asia, mitä mä toivon, että te kaikki pidätte nyt tämän seuraavan esityksen ajan mielessä liittyen teidän omaan työhönne. Tapahtuuko sitä, jos kukaan ei siitä tiedä mitään? Puhutaan ensiksi vähän viestinnän murroksesta, sitten sen jälkeen mennään Tubecon keissiin, katsotaan, että mitä siinä tapahtuu ja millä tavalla se ikään kuin omanlaisensa modernin ajan kansanliike tehtiin mahdolliseksi. Ja sitten vielä tässä varoitan nyt jo etukäteen, että koska olen kuitenkin sieltä nuorisotyötaustasta, niin totta kai tämä esitys tulee myös sisältämään osallistavia tehtäviä. Joten nyt on turha mennä sinne omaan henkilökohtaiseen Facebookiin kirjoittelemaan mitään, koska tulen tarttumaan teihin lähes käsiksi jossain vaiheessa sitten tätä esitystä. Twiittaa toki saa ja saa sinne Facebookiinkin laittaa. Tuossa näkyy minun Twitter-tilini, jos haluatte siihen linkata, jos sanon jotain edesvastuutonta tai mielellään tietysti, jos sanon jotain hirveän fiksua, että voin sitten retweetata ja seuraajani ymmärtävät aina vain paremmin, kuinka fiksu minä olen. Mutta mennään eteenpäin. Ja ensimmäisenä mennään siihen, että missä me ollaan nyt. Mikä on se tilanne tällä hetkellä maailmassa ja viestinnässä ja siinä meidän tekemisessä,
missä me ollaan. Ja tässähän ollaan oltu vähän niin kuin homo sapiensina, ellun kanoina, maattu ja annettu maailman mennä meidän ohi siinä mielessä, että me ollaan ajateltu, että asiat hoituu ja oma henkilökohtainen ärsytykseni aihe kauheeta, siis katosko, se on mun kengän pohjassa. Mä en enää tiedä, missä mun tää seistä. Tässä on viestinnän murros nyt. Yritän seistää näillä alueilla. Siinä mielessä, että mun favorite lause yleensä, mitä mä sanon ihmisille, kun mä käyn jossain puhumassa, että ne henkilöt, joiden mielestä työ puhuu puolestaan, niin voivat poistua huoneesta nyt. Tai sitten voitte jäädä istumaan ja muuttaa mielipidettänne. Se on teidän täysi oikeus, koska me ollaan homo sapiensista siirretty digisapienssiin siinä mielessä, että kauheasti me puhutaan siitä, että tulee virtuaalimaailma ja tulee se virtuaali meikäläinen, joka sitten meidän puolesta käy töissä ja meidän puolesta tekee kaikkea ja me istutaan vaan kotona ja katsotaan Netflixiä. Se on jo tapahtunut, turha sitä on odottaa. Meillä kaikilla on olemassa meidän oma digisapiens. Minun digisapienssini tällä hetkellä elää Facebookissa, Twitterissä, Snapissa, Instassa. Kaikissa erilaisissa kanavissa on olemassa jonkinlainen käsitys Panu Mäenpäästä, jonkinlainen ajatus siitä, kuka minä olen, ja minä ylläpidän sitä tietynlaista ajatusta. Ja tietysti, jos haluatte tietää, kuka minä todella olen, tervetuloa tuonne Helsingin Ullanlinnaan, Kapteeninkadulle huomenna aamulla noin 6.55, kun kello herättää ja minä olen aidoimmillani. Siinä hetkessä minä olen homo sapiens, siinä minua pissattaa, minua kakkattaa, minun on nälkä ja minun on väsy. Silloin minä olen inhimillinen minä. Siitä lähtien sitten, kun minä saan hoidettua nämä perustarpeeni ja avaan Facebookin noin 70 uutisten jälkeen, niin sitten minä alan elämään digisapiens-elämää. Ja sitä minä elän hyvin niin kuin sporadisesti, hyvin tietyissä pätkissä koko päivän aikana sen sijaan, että minä eläisin yhtä kokonaista päivää yhtenä kokonaisena homo sapiens Panu Mäenpäänä. Minä elän sitä digisapiens Panu Mäenpäänä ja minä elän sitä hyvin eri tavalla eri kanavissa eri ihmisille. Ja tästä ensimmäinen väitteeni tulee olemaan se, että isojen ideologisten kansanliikkeiden aika on ohi. Ja se liittyy siinä mielessä siihen, että ison pitkäkestoisen Panu Mäenpään aika on ohi, isojen asioiden, joita minä jatkuvasti tuotan, aika on ohi. Ja tämä on se suurin ongelma tällä hetkellä oikeastaan meille kaikille, myöskin sen yhteisöllisyyden kannalta, että me emme enää halua edes liittyä mihinkään isoon yhteisöön loppuelämäksemme. Tästä esimerkkinä on se, että järjestöt murehtivat koko ajan siitä, että meille ei tule aktiivisia maksavia jäseniä, millä tavalla me sitoutamme nuoren meidän nuorisotaloon tai meidän nuorisotyöhön ikävuosiksi 13-19, millä tavalla on olemassa jotain jatkumoa. Jatkumoa ei ole enää olemassa. On olemassa vain pieniä paloja, joista me voimme rakentaa pitkän jatkumon. Se on vähän niin kuin sanotaan aina, äitini sanoi aina, että rahalla me emme voi ostaa onnea, jonka minä aina totesin, että kyllä voimme ostaa lyhytaikaisia pieniä onnea, jos niitä on tarpeeksi pitkästi peräkkäin, niin silloin meillä on pitkä onni, eikö? Ja tämä on nyt vähän siinä sama asia oikeastaan se kaikessa siinä meidän viestinnässä ja olemisessa, se on se, että meidän keskittymiskyky minun mielestäni onneksi, koska mulla on ollut aina 3 sekunnin keskittymiskyky, minkä takia tämäkin on niin kuin vaikeaa tällä hetkellä, on se, että nyt meidän täytyy tuottaa asioita, jotka koskettavat meitä kaikkia juuri nyt. Se, mitä me teemme juuri nyt ja millä tavalla minä nyt esimerkiksi tässä katson Kimmoa ja yritän saada Kimmoa katsomaan minua eikä puhelintaan, mutta Kimmo se vaan katsoo puhelintaan. Ja me haluamme tarinoita, jotka koskettaa meitä. Me haluamme tarinoita, johon me voimme liittyä, jotka jollain tavalla nopeasti antaa meille niin kuin sen instant gratificationin siitä, että tämä on hyvä juttu, tämä koskettaa mua. Ja tästä tietysti käydään niin kuin hirveästi sitä keskustelua, että,
että nyt on hirveätä, kun ihmiset ei keskity ja näin poispäin. Mutta jälleen kerran kysyn teiltä kysymyksen, onko meillä siis, palaammeko me tähän aikaan koskaan? Palaammeko me siihen aikaan, että me mennään 8 tunniksi nuotion äärelle tarinoimaan, kertomaan niin kuin pitkiä, puuduttavia tarinoita? Ei, vaan me halutaan edelleen sitä nopeaa, hyvää, mihinkä minä tartun, millä tavalla tämä palvelee minua, mitä minä tästä saan. Ja tämähän on tietysti johtanut myöskin siihen, että puhutaan tunteesta vai faktasta. Musta tuntuu, että tämä tunne on totta. Jos tämä tunne on totta ja mä koen sen, mä tunnen sen, onko tämä silloin totuus? Musta tuntuu tältä, tämän täytyy olla totta. Jos totta puhutaan, niin tältä musta tuntuu. Ja tottahan mä tässä puhun, koska musta tuntuu tältä nyt. Sanot sä, että tämä mun tunne ei ole totta. Ja tästä käytän yleensä sellaista hyvää esimerkkiä, tai ei se hyvä esimerkki on, mutta semmoinen esimerkki, mikä niin kuin särähti mun korvaan A2-illassa, jossa puhuttiin maahanmuuttajista. Ja siinä oli kankaanpääläinen rouva, joka puhui siltä, oli järjestänyt tämmöistä adressia, että Kankaanpäähän ei saa tulla maahanmuuttajia, koska hänestä tuntuu siltä, että siitä voisi tulla ongelmia. Ja häneltä kysyttäessä kysyttiin, että onko mitään konkreettista esimerkkiä siitä, että on siis tapahtunut mitään. Niin hän sanoi, että ei, mitään ei ole tapahtunut, mutta hänestä tuntuu siltä, että voisi tapahtua. Ja se riitti tälle ihmiselle niin kuin lähteä toimimaan. En sano sitä, että toimiko hän oikein vai väärin, mutta tämä tunne johti hänessä kansalaisaktivismiin. Hän ei siis kaivannut mitään perusteita sille, että hän lähtee toimimaan demokraattisen järjestelmän mukaisesti ja vaikuttamaan elinoloihinsa. Tämä on ehkä vähän huono esimerkki. Meidän täytyisi miettiä, että mitä sellaisia hyviä esimerkkejä on olemassa. Ja siitä tietysti tarjoan mielelläni aina sen. Olen myös siis, unohdin tuossa sanoa, että vapaa-ajallani, kun mikään muu ei riitä, niin olen myöskin SETAn puheenjohtaja ja toimin sitten LHBTI-oikeuksien hyväksi Suomessa. Ja siitähän ihana tunne vai fakta esimerkki on Tahdon 2013 -kampanja, joka sai hirveän allekirjoitusvyöryn. Eikä kukaan siinä kysynyt, että mikä on faktaa, vaan kaikilla oli sellainen tunne, että tämä on väärin. Ja olkoon tämä niin kuin ikään kuin vastaesimerkkinä kankaanpääläiselle rouvalle, jos hän siellä esimerkiksi katsoo, niin terveisiä Sari sinulle sinne. Jatka tuntemista vaan. Mutta mistä tämä johtuu? No se johtuu siitä, että maailma on muuttunut täydellisesti. Ja me olemme nyt sellaisessa tilassa, jossa meidän täytyy miettiä, hyväksymmekö me sitä. Ja kun mä sanon, että maailma on muuttunut, niin se tarkoittaa sitä, että tapa, millä me viestimme, on muuttunut täydellisesti. Eli se ääni, joka lähtee siitä puusta, joka kaatuu metsässä, se on muuttunut. Ja meillä on, tässä on niin kuin hyvä tämmöinen buddhalainen lause, joka kannattaa pitää mielessä, mikään ei ole pysyvää paitsi muutos, ja se ajatus siitä, että se muutos tapahtuu nyt paljon nopeammin kuin aikaisemmin. Se, että niin kuin mä puhuin tuosta, että meillä ei ole mitään pitkäkestoista, mihin me liitymme, vaan meillä on lyhytkestoisia asioita, johon me suostumme liittymään. Ja tämä on niin kuin oikeastaan sellainen nelikenttä, jossa me olemme tällä hetkellä. Kaikki tässä maailmassa on globaalia, kaikki oikeastaan nykyään liittyy teknologiaan, joka johtaa täydelliseen epävarmuuteen, ainakin semmoisen humanistin kohdalla niin kuin minä, ja sitten on olemassa sääntely, eli se, mikä tulee täällä kaiken perässä oikeastaan sen takia, nyt mä lähdin liian kauas, sääntely, joka yrittää rajoittaa kaikkia sitä kehitystä, ja valitettavasti se on nyt totaalisesti häviämässä tässä elämässä. Ja mitä se tarkoittaa niin kuin meidän arkipäivässä, niin se tarkoittaa sellaisia erilaisia palveluja, jotka niin kuin tuo meille mielihyvää. Ja tässä mä haluan niin kuin puhua siitä, mitä mä sanoin äsken tuossa työryhmässäkin, on siis se, että on turha puhua sellaisista asioista kuin me ja diginatiivit,
koska diginatiiveja ei ole olemassa, koska he eivät ole olemassa, kun he elävät sellaisessa maailmassa, johon he ovat syntyneet. Ja tässä käytin esimerkkiä, ja käytän teillekin nyt, että kukaan ei meistä puhu televisionatiiveina, vaikka meidän vanhemmilla ei ole ollut televisiota. Ei meidän sukupolvet ole televisionatiiveja sen takia, että meillä on ollut televisio kotona, kun meidät on tuotu laitokselta. Niin ei myöskään diginatiivit eivät ole diginatiiveja, koska eivät hekään, ei, te olette tuoneet vauvan kotiin, hän ei ole mennyt iPadille ja ruvennut sitä paukuttamaan. Vaan hän on opetellut samalla tavalla kuin me olemme opetelleet käyttämään. Itse olen tietysti sitä sukupolvea, että on pitänyt ihan mennä television luon laittamaan se päälle. Mutta varmasti niin kuin myös kaukosäätimiä on opeteltu käyttämään. Joten lakataan puhumasta siitä diginatiiviudesta, kun ei sitä ole olemassa. Se on heidän normaalia elämäänsä. Heille on normaalia, että on olemassa applikaatioita, jotka auttavat heitä tekemään asioita. Heille on normaalia se, että he saavat sen, mitä he haluavat nopeasti, ja se ei sillä lailla, en voi kuvitella, että esimerkiksi nyt joku, joka on aina käyttänyt Airbnbtä, voisi kuvitella tilannetta, missä minä ja äitini menemme Finnmatkojen toimistoon Seinäjoella, ja me olemme katalogista valinneet hotellin, ja sitten me kysymme Raijalta siellä, että onko Raija tämä hotelli hyvä. Ja jos Raija sanoo, että ei, niin sitten otetaan joku toinen. Nyt mennään Airbnbhin ja sieltä katsotaan, että onko joku asia hyvä, koska joku toinen meistä on kertonut sen olevan hyvä. Ja tässä me voimme puhua maailman rytmihäiriöstä, missä tilassa me tällä hetkellä olemme. On se, että koko viestintä ei tiedä mihin suuntaan, ketä me uskoisimme. Me olemme lakanneet uskomasta Raijoja Finnmatkojen toimistossa, ja me ehkä Minnan kanssa, kun me tässä ystävystytään, niin sitten mä rupean huomaamaan, mä käyn Minnan kotona, Minnalla on kauniita asioita siellä. Minna lähtisi varmasti, jos hän lähtisi Berliiniin, hän lähtisi ihanaan asuntoon, joten Minna, mihinkä asuntoon lähtisit Berliiniin? Ja on monia sellaisia asioita, mitkä tällä hetkellä tekee sen rytmihäiriön. On nopeus, määrä, valta, kontrolli ja luottamus. Ja luottamushan on niistä kaikista tärkein. Käydään näitä läpi. Nopeus. Millä nopeudella me tällä hetkellä elämme ja koemme asioita? Maailma on aina muuttunut, mutta nyt muutosnopeus on todella, todella kiihtynyt. Käytin tuossa äskeisessä työryhmässä esimerkkiä esimerkiksi siitä, että vielä 2-3 kuukautta sitten me puhuttiin siitä, että ihan kauheata äkkiä pitää mennä periskooppiin, koska periskoop on nyt niin kuin aivan siis, nyt mä kuolen, jos mä oon periskoopissa, nyt mä lähetän kaiken periskoopissa. Kuinka moni tällä hetkellä puhuu periskoopista? Niin, koska Facebookhan teki aivan mahtavan mahdollisuuden, että se sisällytti itsensä periskoopi, jossa me voidaan sitä nyt tehdä. Joten nyt varmaan ei kannata nyt seuraavaksi työpaikan periskoop-koulutukseen heti ilmoittautua. Tai jos työpaikka ei ole vielä sellaista järjestänyt, niin nyt kannattaa kertoa, että nyt ei meidän tarvitse ehkä sellaista enää järjestää. Ja jos ajatellaan nimenomaan sitä, että aika, joka kesti, kunnes palvelu tai tuote oli 50% kuluttajista, jos lähdetään niin kuin täältä, että 31 vuotta meni aikaa siihen, että radionatiivit syntyivät, 28 vuotta meni aikaa siihen, että televisionatiivit, eli me synnyttiin, matkapuhelin, muistan, että kyllä ihan puhelinkioskista soittelin vielä, kun aloitin Jyväskylän yliopistossa. Sitten puhumattakaan laajakaistasta, jota minä humanistina vastustelin vuosikausia, että minä en tietokonetta ota kotiin, niin se masiina, joka töissäkin on. Ja sitten nyt mennään sosiaaliseen mediaan, jonka kun tulee joku uusi tuote, niin menee 3,5 vuotta, kun se on 50% kaikista kuluttajista jo täysin normaali asia. Joten nyt toivon, että vielä kerran toistan, lakatkaa puhumasta diginatiiveista. Tai matkapuhelinnatiiveista, tai laajakaistanatiiveista, vaan puhutaan ihan siitä, missä nyt vain mennään. Ja se, että meidän on pakko olla koko ajan jatkuvassa valmiustilassa myös muuttaa sitä meidän viestintää siinä mielessä, että me ei voida tehdä enää sillä tavalla, että nyt meidän organisaatio, Helsingin kaupungin nuorisoasian keskus, tekee tässä viestinnällisen strategian seuraavaksi 10 vuodeksi. Koska silloin, kun se tulee sieltä editasta painosta, niin sehän on jo vanha. Joten tuossa äskeisessä työryhmässä me yritettiin miettiä kaikki
niille omille organisaatioille sitä ydinviestiä. Se on niin kuin se ainut, mihin me voidaan tarttua, että mikä on se meidän olemassaolon tarkoitus. Ja sitä me voidaan sitten muokata valmiustilassa ollessamme. Tällaisena tietysti siviilipalvelusmiehenä tykkää just tästä kuvasta, mutta ne voi olla vaikka kukkasia tuossa, kukkaisvalmius. No määrä. Se määrä, millä tavalla, mitä meillä on kanavia, mitä meillä on viestejä, mitä me haluamme sanoa. Tässä on mun mielestä erinomainen kuva kahden paavin virkaan astujaistilaisuuksista. Vuonna 2005 ja vuonna 2013. Mitä on tapahtunut? iPad-natiivit ovat syntyneet ilmeisesti ja kasvaneet aikuisiksi ja tulleet sinne katsomaan. Näin. Ja se, että nyt joka ikinen näistä ihmisistä lähettää Facebookiin ja Instagramiin tämän saman kuvan. Joten mikä näistä kaikista ihmisistä, ketä te käytte näistä likettämässä tätä kuvaa? Sitä ihmistä, josta te tykkäätte, joka on teidän tuttu, joka viestii teille tavalla, johon te voitte tarttua. Täällä just ihana tällainen simpukka puhelin. Mutta mihin hän olisi sen postannut 2005? Ei oikeastaan se minnekään. Lähettänyt niille 300 ihmisille hänen puhelinmuistiossa, että tuossa on paavi. Ja tämä on tietysti johtanut siihen, että se hälyn määrä on kasvanut ihan valtavasti. Että se on se 5000–30000 markkinointiviestiä. Ja kun mä sanon markkinointiviesti, niin se tarkoittaa ei pelkästään se, että mä yritän myydä teille imuria, vaan se, että mitä viestejä me lähetellään myös toisillemme. Mitkä on ne, jotka jää meillä mieleen. Ja tässä yritin myös työryhmässä, pyysin ihmisiä ja pyydän niin kuin teitä nyt miettimään, aloittamaan mietintämyssyprosessin siihen, että kun te mietitte teidän Facebook-fiidiä, niin mitkä ovat ne Facebook-statukset, johon te pysähdytte, jotka te luette, joista te laikkaatte niin, että te actually tiedätte, mikä se sisältö on, eikä vaan sen takia, että on kiva tyyppi. Miettikää, että mikä se on se siinä teidän. Mulla on 1200 Facebook-ystävää. Ketä on ne ihmiset, joita mä niinku uskon? Ja ketkä on sellaisia, jotka viestii tavalla, joka koskettaa minua? No sitten jos ajatellaan maailmaa ja sitä rytmihäiriötä tässä maailmassa, niin tässä on tällainen Dave Snowdenin malli siitä, missä mennään tällä hetkellä. Ja tämähän olisi se ideaali tilanne meille kaikille siinä mielessä, että tämä on niin kuin se, mitä meidän yritys Pirkkalan seurakunta tekee viestinnässään. Siellä on voimakas keskihallinto ja se jakaa viestin tasaisesti kaikkiin paikkoihin ja kaikki saavat sen viestin täysin samanlaisena. No tämähän olisi aivan mahtavaa, jos olisimme Star Warsissa ja tämä olisi Darth Vader ja nämä olisi niin kuin sitten niitä klooneja. Näinhän se toimisi siellä. No me ei siellä olla, mutta me ollaan itse asiassa niin kuin menty sellaiseen niin kuin tästä vähän kaaoksen kautta hyvin tuommoiseen kompleksiseen viestintään, jossa me vahvasti jaetaan tietoa eri paikkoihin, mutta se, että pystytäänkö me hallitsemaan sen tiedon sisältöä ja sitä, millä tavalla ihmiset saavat sen, onko se kaikille sama, niin siihen me emme enää pysty. Me olemme tilanteessa, jossa me voimme ikään kuin toivoa parasta, mutta me voimme sitten taas kahteen asiaan luottaa. Siihen, että on olemassa valtaa aina jollakin. Tällä hetkellä me olemme tilanteessa, jossa se on jokaisella, anteeksi tämä binaarinen sukupuolikäsitys, jokaisella, joka henkilön valta. Jokaisella henkilöllä tässä huoneessa on nyt valta minuun, koska te voitte kaikki mennä Twitteriin ja Panu Mäenpää ihan hirveätä paskaa. Tai tosi hyvä juttu. Ja silloin ne ihmiset, jotka teitä seuraa, ja jos teillä on valtaa heihin, te olette rakentaneet heihin luottamuksen, niin silloin heidän mielestään myös minä olen jotain, koska he luottavat siihen, mitä te teette. Ei ole olemassa enää mitään sellaista vahvaa auktoriteettia. Kekkonen on kuollut. Kekkonen ei sano enää totuutta, vaan kaikki tässä huoneessa sanovat totuuden. Ja sehän on tietysti aika pelottavaa. Se voi silloin johtaa sellaisiin
sellaisiin lausuntoihin, että musta tuntuu, että täällä on vaarallista, niin varmuudeksi nyt sitten voidaan estää kaikkien tuleminen kankaan päähän. Mutta se rakentuu se valta luottamukseen. Ja silloin täytyy miettiä, että se mitä minä olen tehnyt koko tämän hetken ennen tätä tilannetta, niin silloin minä olen yrittänyt voittaa teidän luottamuksenne. Ja ne ihmiset, jotka uskovat teitä erilaisissa kanavissa, niin te olette silloin, teidän toivon mukaan te olette joissain kanavissa ainakin rakentaneet sitä vahvaa luottamusta siihen, että teidän sanaanne voi luottaa. Ja tässä on hirveän tärkeää se, että vanhat auktoriteetit ovat murtuneet. Ei ole enää olemassa sellaisia niin kuin täydellisiä ihmisiä, johon me luotamme sokeasti. Ehkä se paavi voi vielä joillekin ihmiselle olla, että se on totuus, mitä hän sanoo, ja sitä ei kyseenalaisteta. Mutta tässä on niin kuin mun mielestä hyvä esimerkki niin kuin tämän meidän ajan viestinnästä ja niistä asioista, joita me pidetään tärkeänä, on yleensäkin tämä koko ruoka-asia, joka on tullut lähes semmoisen uskonnon tasolle meidän yhteiskunnassamme, jossa me ollaan niin kuin valmiita tekemään mitä tahansa muutoksia, kun joku sellainen, joka on meidän luottamuksemme ansainnut, sanoo. Kun Jutta Gustafsberg sanoi, että syökää rahkaa, niin koko Suomi rupesi syömään rahkaa. Ja tämä on niin kuin ihan mitattu tulos, että rahkan siis kulutus kasvoi ihan hurjasti, koska Jutta Gustafsberg, jolla on siis televisio-ohjelma, jolle me olemme yhdessä kollektiivisesti antaneet vallan, sanoa, että rahka on hyvää, sit me syödään. Sitten voi olla THL, joka sanoo, että rahkaa ei nyt välttämättä 2 kiloa tarvitsisi syödä päivässä, mutta kun ei niillä ole televisio-ohjelmaa. Ei niillä ole kanavia, ei ne ole hauskoja Twitterissä. Ei ne ole niin kuin hoikistunut hetkessä, niin kuin Jutta kaiken aikaa hoikistuu koko ajan. Mutta me olemme yhdessä tässä huoneessa sitä mieltä, että nyt rahkaa. Tänään on päivälliseksi muuten vaan rahkaa. Ja se on niin kuin, se on toisaalta niin kuin tietysti kiva, ja sehän on hirveän demokraattinen asia, että nyt esimerkiksi minä voisin tästä lähteä rakentamaan itselleen rahkavaltaa. Mutta se on niin kuin, se kertoo siitä meidän vastaanottajien, niin kuin, mihin me kiinnitämme huomiota. Kiinnitämmekö me siihen asiasisältöön huomiota vai siihen, miten se on paketoitu? Onko se tärkeää, että se keksi on hyvän makunen vai onko se vaan, että se on kivassa paketissa? Jos ajatellaan esimerkiksi, kun olin Väestöliiton tuossa työpajassa, niin millä tavalla te olette paketoinut ikivanhaa asiaa sellaiseen muotoon, että mä jaksan kuunnella? Niin, kyllä. Koska olihan se nyt paljon kivempi se, mitä mä näin teidän työpajassa, kuin se pojasta mieheksi läpyke, jonka minä sain 5. luokalla. Joka toki kyllä kertoi hirveän tärkeitä asioita. Ja muistan, että nauroimme silloinkin nyt, kun pidättelin hihitystäni tuolla. Tässä 40 vuotta myöhemmin. Mutta rytmihäiriö syntyy, kun tämä vanha ja uusi maailma tulee kitkaan toisiaan vasten. Me ollaan tällä hetkellä siinä tilanteessa, missä me eletään vielä sitä hetkeä, jossa meillä oli niitä auktoriteetteja, ja nyt kuitenkin on olemassa kokonainen maailma, joka elää jokamiehen vallasta. Ja meidän ongelma, ja miksi me mietitään, ja me työpajatetaan, ja millä tavalla me saadaan ne ihmiset kiinni, on sen takia, että miksi sitä auktoriteettiasemaa ei niin itsestään selväksi meidän asema tee missään, vaan se, mitä me tehdään, ja miten me näytään ihmisille. Eikä se tarkoita sitä, että nyt teistä kukaan ei ole laittanut niin kuin Disperinin kanssa tarpeeksi sokeria, kun te olette syöttänyt sitä. Vaan kysymys on siitä, että kaikella tapaa me myös rakennetaan tietynlaista henkilöbrändiä koko ajan. Ja se on niin kuin paha asia tietysti, kun me ajatellaan, että me halutaan olla aitoja suomalaisia ja aitoja ihmisiä. Eikä se ei niin kuin vie meidän aitoudesta mitään pois. Mutta jälleen kerran, pitääkö se puu ääntä, jos kukaan ei ole siellä kuulemassa sitä. Ja tässä niin kuin on hyvä nyt miettiä, että kumpaa maailmaa sinä vastustat ja miksi. Haluatko sinä sen maailman, missä on olemassa selkeät auktoriteetit, jotka kertoo sulle
esimerkiksi THL:n professori, joka kertoo sinulle, että älä syö rahkaa, hyvä kiitos, nyt mun ei tarvitse ajatella, vai onko niin, että on olemassa maailma, jossa on THL:n professori ja Jutta Gustafsberg, ja sinulla on vastuu, ketä sinä uskot. Ensimmäinen vaihtoehtohan on kaikista kivin, koska se vie meiltä energiaa, kun meidän täytyy tehdä sitä valintaa. Ja myös ketä sinä uskot, ja nyt mä toivon, että te jälleen siellä päissänne mietitte, että onko olemassa auktoriteetteja, johon te uskotte niin kuin täysin sokeasti tällä hetkellä. Ja nyt en tarkoita sitä, että teidän esimies sanoo, että teet tämä, koska te joudutte sen tekemään, koska hän niin sanoo ja hänellä on se valta, vaan tarkoitan nyt sitä mielipidevaltaa. Että onko teillä olemassa ketään ihmistä, ketä te uskotte kyseenalaistamatta? Onko niin, että te katsotte 8:30 uutiset joka ilta ja sieltä tulee totuus, vaikka sen sanookin nykyään joku muu kuin Arvi Lind? Onko niin, että jos Yleisradion pääuutislähetys kertoo teille, että asia on näin, niin te olette silleen, että hyvä, mun ei tarvitse tätä enää miettiä. Niin kuin ennen vanhaa oli. En usko, koska varmasti teillä kaikilla myös on Facebook-frendejä tai sosiaalisen median kontakteja, jossa joku väittää jotain toista ja laittaa teille ikävän siemenen päähän siitä, että miten asiat on. Nyt toivoisin, että etsitte itsellenne parin siitä vierestä, otatte henkilön itsellenne, kohtaatte ihmisenä, ihminen ihmiselle. Jos ette vielä tunne, voitte esittäytyä. Hyvä. Hyvä, onko kaikilla nyt joku pari tai sitten kolmen hengen ryhmä, jos ei parit mene tasan? Onko joku yksinäinen täällä nyt? Twiittaa minulle, tulen luoksesi. Ei vaiskaan, koska mä en ole nyt, kun mä olen vain teidän kanssanne. Hyvä, eli nyt vähän sitten dig deep, eli mennään pieneen semmoiseen keskusteluun siitä, että milloin viimeksi teit ostospäätöksen jostain asiasta sen takia, että joku sinun Facebook-friendisi suositteli sitä asiaa? Tai kun kysyit neuvoa, että millainen Audi mun pitäisi ostaa? Tai mikä tahansa. Kertokaa toisillenne siitä, mikä se oli, ostitko sen ja vastasiko se sitä, mitä sinulle joku henkilö siellä sanoi. Olkaa hyvä, pari minuuttia nyt. Olisiko vettä? Thanks. Todella hyvää. Kohta saat heitellä tuota mikrofonia. Hyvä. Sitten opetellaan. Matke, nyt tarvii tätä. Täällä on taikurin assistenttina Mimmi. Ja Mimmi heittää nyt sille henkilölle, pariskunnalle, joka haluaa nostaa käteensä pystyyn ja kertoa oman tarinansa. Kuka nostaa käden pystyyn? Mä valitsen näistä lukuisista käteen. Kyllä, hän siis, noin siellä. Mä ajattelin, että kohta vaan heitetään naamaa, jos ei nouse kädet. Ole hyvä, Mikael. Jep, mä en tiedä, onko mä kauan vastaamaan tähän, koska siis mä en ole ikinä kyllä ostanut mitään. Aha. Facebookista suosittelujen mukaan. Mä tiedän sen kyllä tason. Se ei johdu vaan siitä, että en muistaisi. Okay.
muiden suosittelemme kyllä kuin omien Facebook-kavereiden, mutta en omien Facebook-kaverien. Okei. Mitä sitten sun parisi? Onko hänellä käynyt näin? En mä mitään muistanut, että olisi tämmöistä tilannetta tullut. Okei, onko jollakin täällä sellainen tilanne? Siellä! Kaapo. Joo, pari vuotta sitten olin Assuilla tuon Markus Kartanon kanssa ja hänen kanssaan tuli juteltua robotti-imureista ja mä olin miettinyt, että onko niillä mitään järkeä. Joo. Sen keskustelun jälkeen mä ostin itselleni robotti-imuri, enkä ole katunut päivääkään. Eli Markus on todella Markus Kartano möi mulle robotti-imuri. Siis Markus Kartano on Suomen robotti-imuri-asiantuntijoista ykkönen. Hän on robotti-imurien Jutta Gustafsberg. Kyllä. Hyvä. Siis, mut tää kannattaa nyt miettiä, sä oot niinku brändännyt itseäsi kuitenkin. No mitä sitten, koska viimeksi äänestit ilman vaalikonetta, nyt älkää katsoko tätä aikaa, meillä on aikaa tällaisiin mietintöihin, vaan nyt käsi ylös, kuka viimeksi on äänestänyt, muistaa äänestäneensä ilman, että meni vaalikoneeseen. Hyvä, täällä Kaisalle nyt mikrofoni ja Kaisa kertoo, miksi Kaisa on niin varma kaikesta, että hän ei tarvitse vaalikonetta. Koska mä valitsin semmoisen, joka on oikeasta puolueesta ja roolipelaa. Eli sä tunsit tämän henkilön? Tietysti. Hän oli rakentanut roolipelaajana hyvän brändin sinulle. Kukas muu oli valinnut ilman siellä? Ole hyvä, Mikko. Joo, äänestin itseäni. Mahtavaa, mahtavaa. Mikko, olit rakentanut hyvän henkilöbrändin, johon ainakin yksi ihminen uskoi. Hyvä, kiitos. Nyt avustaja voi mennä istumaan. Mennään sitten tähän Tupecon keissiin. Kun nyt ajatellaan, että tässä esimerkiksi Mikko tuotti sisältöä, eli Crea-kontenttia itselleen, jota hän uskoi. Ja tämä Crea-kontentti on vaan sen takia tämmöinen vähän sisäpiirin vitsi itseni kesken, koska mun mielestä on niin hauskaa, että me koko ajan puhutaan sisällön tuotannosta, ikään kuin se olisi joku meistä irrallinen asia. Koska kun sä heräsit tänä aamuna, niin ajattelitko sä, että alanpa tässä nyt tuottamaan sisältöä tähän mun elämään, Katri? Joo, ihan näin. Minä tuotan tässä ihan koko ajan sisältöä omaan elämääni. Että siinä mielessähän se ei ole sen kummempaa. No, tässä nyt tulee vähän vanhoja slaideja entisestä ammatistani. Ja kun puhuin tubettamisesta, niin puhuin siitä, että miten siitä tuli ammatti. Eli miten oman elämän sisällön tuotannosta, eli elämisestä, tuli ammatti. Miten minä teen omasta elämästäni ammatin. No, jos ajatellaan, että mitä tubettaminen Tupecon kontekstissa tarkoittaa, niin se tarkoitti ainakin minun mielestäni sitä, että sä tuotat jotain videosisältöä, jota joku toinen haluaa katsoa. Mitä enemmän sä tuotat sitä, niin sitä enemmän sitä ihmiset ehkä haluaa katsoa, riippuen siitä, että oletko sinä vuorovaikutteisessa suhteessa niihin ihmisiin, jotka sinä saat katsomaan videotasi. Ja jos ajatellaan nyt esimerkiksi Suomen ykkösnimiä, nämä on nyt siis vuoden vanhoja lukuja, että nämä on varmasti paljon isompia. Ajatellaan niin kuin mun mielestä ihan number one on Miisas, jota seurataan ihan hulluna, jota on ihan mahdoton saada minnekään ikinä, koska hän on niin kiireinen. Mutta se, että hän blogaa omasta elämästään ja vuosi sitten näin monta ihmistä varmasti katsoi häntä, ja näin monta ihmistä katsoi häntä silleen ehkä kerran, mutta voi olla, että he myös palasivat. Sitten jos ajatellaan, että Ed Speaks, hänellä on näin monta tilaajaa, hän omalla kanavallaan puhuu pelaamisesta. Sitten on olemassa Lakko, joka on nyt televisio-ohjelmankin saanut yhdessä Herbalistin kanssa. Hänellä on näin monta tilaajaa. Hän kävi esimerkiksi erään pelifirman sponsoroimana pelaamassa jalkapalloa Barcelonassa. Ja me kaikki halusimme nähdä sen. Sitten mun oma henkilökohtainen suosikkini, en tiedä kuinka moni teistä seuraa Justimus Filmsia. Hyvä loput, olkaa hyvä ja menkää nyt YouTubeen ja painakaa tilataan. Jossa siis joukko hauskoja tyyppejä, poikia on ruvennut tekemään hauskoja juttuja. Minun mielestäni, vaikka tulenkin Seinäjoelta, niin ehkä sillä lailla kivempiä juttuja kuin Dudesonit, koska näissä ei yleensä kukaan niin kuin sillä lailla joudu sairaalaan. Mä jotenkin sillä lailla siitä dikkaa. Vuosi sitten suomalaisia tubettajia pelkästään oli yli
550 000 ihmistä, jotka haluaa, että sinä katsot minua. Ja minä näen vaivaa sen eteen, että sä katsot mua myös ensi viikolla. Näin monta ihmistä oli nälkäisiä kertomaan jonkinlaista tarinaa teille, jota he toivoivat, että te kiinnitytte siihen. Näin monta ihmistä kuunteli teitä joka kerta, kun he pistivät jotain ulos ja te kommentoitte tai liketitte tai jaoitte. Ja he miettivät, että ahaa, tällaisesta asiasta ihmiset tykkäävät. Jos katsotaan sitä, että mikä on niin kuin vuonna 2015 ne genret, mitä Suomessa me halutaan katsoa eniten. Tämä on mun mielestä kaikista hauskoin, ikään kuin hevoshullonkaan YouTube. Sitten on olemassa nimenomaan logit, viihde, pelaamisjutut. Täällä on myös toinen suosikkini. Tästä en ole ihan varma, mitä tämä on, mutta tämä on myös mun mielestä aika ihanaa. Ja siis jos ajatellaan, että vlogit, jotka pääasiallisesti ovat siis ihmisiä, jotka puhuvat omasta elämästään. Siis me olemme näin kiinnostuneita eniten muista ihmisistä. Ihmisistä, joiden kanssa me emme ole päivittäin tekemisissä. Ihmisistä, jotka eivät kosketa meidän elämää in real life millään tavalla, mutta me olemme valmiita antamaan heille sen vallan ja luottamuksen. Me haluamme seurata heitä, me haluamme kuulua heihin, me haluamme kuulua siihen 193 vakinaiseen tilaajaan. Me haluamme muodostaa jonkun ryhmän. Tämä on nyt tässä tämä seuraava vaan esimerkki, että tämä on myös yksi mun suosikkini, eli tämmöinen aikuinen mies pukeutuu My Little Ponyiksi. Hän on myös aika viihdyttävä. Välttämättä mä en halua kuulua samaan viiteryhmään, enkä voin teille nyt tässä paljastaa, että en pukeudu kotona My Little Ponyiksi, mutta hän on se viihteellinen arvo minulle. Mikä siitä tekee ihanaa on se, että se on ketterää, se on aitoa sisällön tekemistä, kun me puhuimme siitä aitoudesta. Tässä kaikessa pelataan nimenomaan sillä, että ollaan aitoja ihmisiä. Ollaan tavallisia ja samalla helposti samaistuttavia uuden ajan julkkiksia. Lakkohan on tosi kiva. Kattokaa sen ohjelmaa, kattokaa sen videoita. Se on hirveän kiva. Ei se tee mitään hirveän erikoista, jota meiltä kukaan ei pysty tekemään, mutta hän on kiva ja hän puhuu minulle näin. Näin tällä tavalla, kun minä puhun nyt Jonnalle. Ja minä voin sanoa, että Jonna, ja Jonna muistaa nyt, että minä olen Jonnalle puhunut. Niin, hyvä, hyvä. Ja tässä muutama semmoinen mun mielestä hyvä lause, jonka mukaan tubettajat mun mielestä elää. Nimenomaan esimerkiksi tämä, että kun sä et suostu enää muuttumaan, niin sä olet niin kuin loppu. Eli kun sä lakkaat olemasta vuorovaikutuksesta ja kuuntelemasta yleisöä, niin sä olet loppu. Ja sitten se, että ikään kuin, niin kuin se hulluus, erikoisuus, erilaisuus, erilainen viestintä on ihan eri tavalla sallittua nyt kuin silloin meidän aikana. Ja se, että tämä on niin kuin maailmanlaajuinen jakelualusta. Se, että sä et niin kuin, nyt me ei niin kuin enää jännätä, että julkaistaanko meitä suosikissa, kun me julkaistaan itse itsemme. Me itse rakennetaan se meidän koko mahdollinen ura. Ja tässähän tietysti ihan mahtava esimerkki on Smokahontas, joka niin kuin tällä hetkellä asuu Los Angelesissa ja tekee elantonsa esimerkiksi spiikkaamalla. Ja se, että miten niin kuin hän lähtee yhtäkkiä Suomesta Ellen DeGeneresin vieraaksi sillä, että hän tekee hauskan videon. Ja siinä on niin kuin se Tubeconin idea ja niin kuin se kiihdyttää, kehittää uutta kulttuuria, mutta se catch on siinä, että kukaan meistä aikuisista siinä mukana olleista emme tee sitä millään tavalla. Mä sanoin tuossa äsken työryhmälle, että aikaisemmissa töissäni nuorikulttuurissa ja Tubeconissa, niin oikeastaan se tärkein asia, mitä mä pystyin tekemään menestyksen eteen, oli se, että mä hoidin asian niin, että minä en näy missään viestinnässä. Kukaan ei tiedä, että kaiken takana on 41-vuotias keskivartalon lihava eteläpohjalainen Ullanlinnasta, vaan se viestintään on rakennettu esteitä, jotka filtteröi kaikkea sitä, mitä minä teen. Näissä molemmissa tapauksissa se oli nuoret.
Esimerkiksi Tubeconissa kaikesta viestinnästä hoitaa nimenomaan ne tubettajat itse hoitaa sen. Ne tietävät, mihinkä kanaviin laitetaan, mitä laitetaan, koska se sinne laitetaan. Eikä niin, että minä teen viestintäsuunnitelman, että aina maanantaisin meiltä tulee tällainen kuva. Ja tässä mun mielestä oli hirveän hyvä just Kimmon esitys tässä meidän mahdollisuuksien torikierroksella siitä, että miten Lappeenrannan kaupunki on hoitanut ja nuorisotoimi on hoitanut sen, että esimerkiksi heidän Instagram-tiliin ei nuorisotyöntekijät laita makkaran kuvia, vaan annetaan nuorten laittaa sinne jotain, mikä heitä kiinnostaa. Ja se, että jos ajatellaan, miten Tubecon itse on syntynyt alun perin siitä, että kolme tubettajaa päätti 4-5 vuotta sitten, että ne järjestää Tampereen torille Tube-miitin silleen, että ne laittaa omille kanaville, että hei, jos haluat tavata meidät, niin tuu tänne. Ja se paikalle ilmestyy 1200 ihmistä. Ilman siis mitään. Kolme ihmistä on sanonut jossain kanavassa, että tuu käymään. Seuraavana vuonna ollaan Hartwall Areenalla, siellä on 5000 ihmistä. Seuraavana vuonna ollaan siellä jälleen, siellä on 10 000 ihmistä ja saman verran varmaan jää ovien ulkopuolelle. Tänä vuonna se on kaksipäiväinen, jotta sinne mahtuisi kaikki halukkaat, jotka haluaa tulla. Ja kaikki tämä on tehty niin, että kaikista asioista koko siinä prosessissa päättävät ne nuoret itse. Minun tehtäväni vastaavana tuottajana oli toki löytää niitä sponsoreita ja yrityskumppaneita, mutta he, nuoret, arvioivat, olivatko ne sellaisia, jotka voidaan ottaa mukaan. Ovatko ne eettisesti sellaisia, joilta me voidaan ottaa rahaa? Voidaanko me mainostaa sitä? Voidaanko me liittää oma nimemme siihen? Ja se kertoo siitä, millä tavalla nämä tulevaisuuden media-ammattilaiset tällä hetkellä operoivat. He ovat valmiita brändäämään oman itsensä. He ovat valmiita myöskin tekemään jotain sen eteen, että he saavat rahoitusta siihen, että he voivat tehdä sitä, mitä he haluavat tehdä. Ja tämä on myös semmoinen hauska nuorisotyöllinen ja myöskin vanhan ja uuden maailman kitka. Et meillä on vielä aika monella semmoinen ihmeellinen ajatus siitä, että nuoret ovat niin yksisilmäisiä, että eivät he suostu tekemään tätä, tai että heillä on niin vahvoja periaatteita, että he eivät jousta. Hömpsön pömpsön. Kyllä he joustavat, koska he tietävät, että tehdäkseen tämän ja saavuttaakseen tämän, niin meidän täytyy tehdä jotain näin sitä varten. Me joudumme tekemään työtä sen menestyksen eteen, mutta me liitämme itsemme vain tiettyihin asioihin. En jaksa uskoa, että Marja Tiura saa Suomen turkistarhaa tai mikä turkisyhdistys hän nyt onkaan, niin esimerkiksi ikinä Tubeconin pääsponsoriksi. Mutta se rakentuu niihin asioihin, jotka on olemassa nyt, ja niistä asioista, joista me haluamme viestiä nyt. Nyt mä huomaan, että mulla on aika pian loppumassa, niin mä en teetä teille tehtäviä enempää, mutta ikään kuin se, miten hyvin ammattimaisesti ja suunnitelmallisesti tubettajat lähtee rakentamaan sitä harrastusta ammatiksi, niin voidaan ikään kuin laittaa myös näihin palloihin, jota käytän ihan jokapäiväisessä työssä ja jota te voitte käyttää jokapäiväisessä työssä tai jota te voitte ajatella teistä itsestänne. Minun tavoitteeni on nyt tällä hetkellä vakuuttaa teidät. Vitsi, mä taas lähdin tuolta alueelta pois. Tästä tämä vanha opettaja, jos tulee, että mä haluan koko ajan tämän liitutaulun lähellä. Kohderyhmänä mulla on tällä hetkellä te. Mikä mun asenne on se? No mä en ainakaan yritä saarnata teille, vaan mä yritän nyt tällä hetkellä saada teidät ajattelemaan. Mun äänensävy on toisin sanoen kutsuva. Mun ydin on se, että maailma on muuttunut. Me emme voi enää sitoutua mihinkään pitkään aikaan. Ja mun narratiivi, mä äsken kerroin teille vähän tarinaa Tubeconista. Mitkä mahdollisuudet tässä keskustelussa on nyt mulla tällä hetkellä? No niihin mä oon yrittänyt tarttua, koska mulla oli mahtava tilaisuus äsken tuossa työpajassa saada yksittäisiä ihmisiä, niin kuin esimerkiksi Jonna, johon mä oon viitannut, ja Kimmo, jonka työpajassa mä olin, ja niistä mä otin sellaisia hyviä keskusteluaiheita, joita mä olen nyt käyttänyt esimerkkinä tässä keskustelussa. No sitten ne teot. Niitä isoja tekoja mä en nyt tässä valitettavasti voida lähteä tekemään, eli mä en nyt lupaa kenellekään, että mä tulen teidän yritykseenne tai yhteisöönne ja teen teille viestintäsuunnitelman tai strategian, mutta arvatkaa mitä, panu.määnpäät.ellunkadat.fi, niin te voitte kyllä sieltä sitten tilata erilaisia palveluja. Olen varmasti teille valmis tulemaan siihen. Ja sitten kun me saadaan teot tehtyä, niin meillä on taas tavoite.
Mikäs meidän seuraava tavoite on? No nyt me tehdään uusi video. Mikä se meidän videokohderyhmä on? No ne kaikki, jotka siis äsken tykkäs siitä meidän videosta. Ja nyt kun mä oon saanut ne hetkeksi tähän näin, niin mä mietin, että millä asenteella ja äänensävyllä mä lähden kertomaan niille nyt tätä tarinaa itsestäni ja myymään tätä pientä osaa itsestäni. Mutta että mä teen sen kuitenkin niin, että se pysyy siinä kokonaisuusnarratiivissa, jonka mä olen rakentanut. Ja tämähän on niin kuin tämä sisällön tuotanto, eli meidän eläminen on sisällön tuotantoa. Eli me tarjotaan palvelu. Me tarjotaan palvelu, että nyt esimerkiksi Riikka, sä palvelet meitä sillä, että sä oot täällä, sä oot Riikka. Sä kuuntelet ja havainnoit, miten me Riikka suhun suhtaudutaan. Sitten sä ehkä mietit, että nyt mä huomaan, että Jonna on kiinnostunut tästä asiasta, niin mä nyt vähän luikertelen sen luo niin kuin sillä jutulla. Mehän mitataan ja analysoidaan, vastaako Jonna mun puhelimeen ensi viikolla. Ei vastannut, mutta hei, nyt vähän optimoidaan. Mä lähetän Jonnalle sähköpostiviestin, jossa mä muistutan meidän hauskasta keskustelusta. Ja tää on niin kuin, näin vaikeaa on siis sisällön tuotanto myös teidän omissa töissänne ja teidän omissa kanavissanne. On niin kuin tätä, eli teidän pitää niin kuin elää siellä teidän omassa kanavassa. Mutta se tarkoittaa silloin sitä, että te teette sitä jatkuvasti ihan samalla tavalla, kun te heräätte joka aamu sängystä ja laitatte pikkarit jalkaan ja ehkä vähän muutakin ja lähdette töihin. Niin se viestiminen on myös sitä, ja sen yhteisön kasvattaminen on myös sitä, että te teette sitä jatkuvasti. Ja mitä se lauman muodostaminen vaatii, niin tässä on niin kuin mun tulkinta siitä, mitä Maija-Riitta Ollila on joskus sanonut laumasta, on se, että se on kokoelma henkilöitä, joilla on samankaltaiset arvot. Niin kuin Tubeconissa kaikilla oli samankaltaiset arvot, että ne haluaa tehdä hyvää, ne haluaa tuoda uusia ihmisiä esille, ne haluaa kehittää tätä mediumia. Se, mitä ne teki ja oli, niin niillä oli hirveän erilaisia, niin kuin mekin ollaan tässä huoneessa, mutta meillä oli jotain yhteisiä arvoja. Ja tuossa äskeisessä työpajassa mä kysyin esimerkiksi, että mikä on se ydinviesti teidän omassa työssänne. Sitten joku siellä sanoi, en muista kuka teistä sanoi, puhui siitä, että arjen armo on se ydinviesti, jolloin se sisältää kaikki ne arvot, mitä te haluatte, että teidän laumassanne on. Se taisi itse asiassa sinä olla, joka sen sanoi. Kyllä. Ja se, että mihinkä sitten Maija-Riitta Ollila on siis filosofi, jota minä ihailen täysin niin kuin perseettömästi, eli häneen uskon sokeasti, että siinä mielessä ottakaa nyt tämä sellaisena, häntä en kyseenalaista. Ja kun me puhutaan niitä arvoista, niin silloin me puhutaan niitä merkityksellisiä asioita, joihin me kiinnitetään tunneperäisesti. Et jälleen se tunne ja fakta. Me tuotetaan jotain faktaa, johon meidän täytyy löytää sillä meidän ormalla arvolla, sillä meidän ydinviestillä se tunne, mihinkä me kiinnitytään. Ja se, että kun me tehdään jotain, niin ei me välttämättä kuvata todellisuutta, vaan sitä parasta mahdollista ajateltavissa olevaa maailmaa. Ja tätä ne tubettajat tekee koko ajan. Kun te katsotte niitä videoita, niin ne kuvaa sitä parasta mahdollista minää. Ne tuottaa sitä parasta mahdollista sisältöä siitä heidän omasta elämästään. Siihen tarkoitukseen. Joskus se sisältö voi olla myös negatiivista, mutta sillä on joku tarkoitus. Se kannattelee sitä ydinarvoa. Ja silloin, jos me ajatellaan, että miten se toimii niin kuin että te etäisesti kasvatatte laumaa tai te kasvatatte sitä läheisesti, niin se vaatii kaikkien näiden ympyröiden täyttymisen. Se vaatii sitä, että siihen, mitä te teette, voi osallistua, siihen, että siihen osallistumalla tullaan nähdyksi, se, että siitä nähdyksi tulemisesta minä saan vahvistuksen siitä, että minä olen arvokas. Se, että Jonna pyytää mut projektia ja sanoo, että tule sä, koska sä tiedät tämän. Minä tunnen itseni arvokkaaksi. Meinaa sitä, että minä haluan vaikuttaa, koska minä olen tässä hetkessä arvokas. Jolloin kun minä haluan vaikuttaa johonkin asiaan, minä kiinnityn siihen. Minä kiinnityn siihen teidän projektiin ja minä alan välittämään siitä. Jolloin se taas menee siihen osallistumiseen. Ja se, että onko se yhteisöllisyys etäistä vai onko se niin kuin sitä, että me nähdään joka viikko, niin sillä ei ole enää väliä,
koska on tapahtunut täydellinen muutos siinä, mitä me olemme tässä maailmassa. Me emme ole homo sapiens, me emme tarvitse välttämättä sitä tätä, Riikka, nyt, että me ollaan silleen näin. Se on toki arvokasta, ja se ilman muuta tukee sitä meidän digisapienssia. Ja se on välttämätöntä, että välillä me kohtaamme toisen ihmisen. Mutta se, että se, millä tavalla me rakennetaan yhteisöllisyyttä, niin se on hyvin yksinkertaista ihan digielämässä tai ihan in real life. Ja se, että mikään ei korvaa nähdyksi tulemisen tärkeyttä, ja tästä mä puhuin, kun mä puhuin teille siitä äsken työpajassa, työpajalaisille siitä, että kuinka tärkeää on se, että minut ihmisenä nähdään, niin se on myös tärkeää, että minut näkee ihminen. Ja tästä me käytiin sellaista pitkää, tai minä kävin pitkän monologin itseni kanssa ja muut kuuntelivat siitä, että kun minä en esimerkiksi usko siihen, että mulla pitäisi olla joku ammatillinen profiili, jossa olisi olemassa viestinnän tekijä Panu Mäenpää, jossa mä tuotan materiaalia, jossa mä en ole läsnä henkilökohtaisesti, vaan mä olen läsnä vain viestinnän tekijänä. Ja sinne tulee pelkästään Ellun kanat matskua kaiken aikaa. Vaan se, että kyllä mun täytyy jollain tavalla olla valmis myös henkilökohtaisesti investoimaan. Nyt mä pyydän teitä miettimään niitä, kun mä kysyn, että kenenkä kohdalla te pysähdytte Facebookissa. Kuka teidän Facebook-fiidissänne tuottaa sellaista materiaalia, johon te haluatte kiinnittyä? Varmasti semmoinen ihminen, joka antaa jotain itsestään siinä postauksessa, eikä vaan linkitä sitä uutista sinne. Mutta se, että me ollaan siirrytty sellaiseen täydelliseen aikaan, missä me ei voida enää olla pelkästään viestinnän tekijä Panu Mäenpää, ja sitten tässä menen tälle puolelle, niin minä olen Panu Mäenpää, seinäjokelainen ihminen. Vaan meidän täytyy jollain tavalla pystyä inkorporoimaan siihen meidän niin kuin ammatilliseen minään myöskin niitä henkilökohtaisia ominaisuuksia. Ihan samalla tavalla, kun me kohdataan niitä nuoria ihmisinä, eihän mekään silleen, että hei sinä työn kohde, tule tänne. Nyt me puhumme vain tästä sinun ongelmastasi. Älä kerro minulle sinun kivasta kesälomastasi, koska sinä olet erityisnuori. Sinä syrjäydyt. Näin emme kohtaa. Niin ettehän tekään tuu silleen, hei, tässä kasvatusalan ammattilainen, minä. Ja olen kiinnostunut vain sinun henkisestä kehityksestäsi. Ja jos olen Väestöliitosta, niin myös fyysisestä. Ja tämä on niinku mun mielestä se, mikä laittaa meidät sekaisin siitä ajatuksesta, että jollain tavalla, niinku, millä tavalla minä olen nyt sitten se paimen tässä laumassa, olematta ihminen. Joten lopputuloksena, kun minä totesin tuossa alussa, että tunnetta vai faktaa, niin lopputulema tälle esitykselle on se, että sen pitää olla molempia. Mutta se faktuaalinen asia, mihin me perustamme kaiken sen, mitä me olemme ja mistä me viestimme, niin se pitää perustua sellaisiin vahvoihin arvoihin, johon joku muukin voi kiinnittyä. Mutta sitä varten, että me saamme huomion 5 000–30 000 markkinointiviestin seassa, on tärkeää, että meillä on siinä joku inhimillinen kohta, johon toinen ihminen voi kiinnittyä. Minä haluan, että Riikka kiinnittyy minuun. Riikka, tässä minä seison viestinnän tekijänä, kiinnity minuun. Vai se, että tässä minä seison, I'm just a boy standing in front of a girl asking her to love me. Siinä on sellainen pieni ero, mutta älkää toki nyt pyytäkö nuoria rakastamaan teitä. Hyvä, kiitoksia teille. Tämä oli tässä.